Ville Kaunisto. Mä oon 204 senttiä illalla. Aamulla 205. Paino on 104 kiloa, se on aika vakio ollut siinä. Siinä koko mun urani. Ikä on 33. Mä oon Turussa syntynyt, asunut siellä ensimmäiset 20 vuotta elämästäni ja siellä juniorina pelannut ja kaarina uraan aikaisin juniorina siirtynyt parempien haasteiden takia. Pikkuhiljaa nuorena siirtynyt miesten peleihin ja lopullisen näytön paikan saanut Kouvoissa, kun yllätin itseni ja olin rohkea ja lähdin pois Turusta nuorena 20-vuotiaana poikana ja halusin oikeasti kokea, että se ammattilaisuus tuntui ja se oli tärkeä päätös silloin, kun tulin Kouvolaan. Suomen mestaruus 2004 siitä ulkomaille. Kiertelin aika paljon kaikkialla ja sitten työtilanne heikkeni ja rahatilanne Euroopassa heikkeni ja päädyin takaisin Kouvolaan. Ja sitten oikeastaan siinä vaiheessa Kouvola alkoi muodostua selleksi omaksi kaupungiksi ihan tosissaan. Ja sitten vielä sain mahdollisuuden lähteä Ranskaan. Siellä asiat päättyivät vähän kesken ja Kouvot halusi mut takaisin, niin se oli aika helppo päätös. Tietyllä tavalla mä oon kapteenina aika pehmeiden arvojen johtaja. Mä uskon siihen, että kun luodaan tiukat säännöt ja tarkka kuri, niin sit sen jälkeen pelaajat on helppo toteuttaa sitä, eikä niitä tarvitse olla koko ajan komentelemassa. Eli ennemminkin mä oon sellainen kuuntelevainen, keskustelevainen, opastavainen kapteeni. Mä luotan siihen, että tämä joukkueen rakenne on sellainen, että täällä ei tarvitse olla koko ajan huutamassa. No, mä uskon ensinnäkin, että Jyri on tehnyt poikkeuksellisen paljon töitä sen eteen, että se on saanut tänne sellaisia henkilöitä joukkueeseen, jotka miellyttää mua ainakin, että hyviä ihmisiä otettu joukkueeseen, plus sitten kovia työntekijöitä. Mä uskon, että se on se, mistä me tullaan olemaan vähän erinäköinen joukkue ensi kaudella, koska me panostetaan enemmän nyt puolustuspäähän ja se tulee varmasti olemaan se meidän vahvuus, että me saadaan puolustus toimimaan hyökkäyksen kustannuksella alkuun. Me ollaan ehkä ennen pelattu toisinpäin, että ollaan oltu enemmän kiinnostuneen hyökkäyksestä. Se on muutos ja mä uskon, että se on positiivinen muutos. No totta kai mä uskon siihen, että Kouvot kokonaisuudessa on kehittynyt sellaiseksi enemmän kokonaisvaltaiseksi kokemukseksi, että ei ole enää totta kai sidottu voimakkaasti siihen lopputulokseen, mutta kuitenkin niin kuin meillä on muutakin tarjottavaa. Meillä on niin kuin kokemuksia niin kuin sen tuloksen ulkopuoleltakin, mitä me pystytään antaa. Mutta samaan aikaan tietenkin, kun puhutaan kilpaurheilusta, niin mä ihan rehellisesti uskon, että tämä joukkue on nyt sellainen, jolla niin kuin voi pärjätä todellakin hyvin. Eli totta kai kiva tulla pelaamaan, kun on paljon kannustajia ja silloin todennäköisesti voittaa helppoa.